No niin, siinä se meni. Pari viikkoa meni Karibialla. Siinä just kaarellaan tästä Helsingin päälle. Tuosta noin ruvetaan laskeutumaan. Ja huomeen se olisi sitten, pitäisi mennä painaa puita uuniin, duuniin mennä ja kuukauden päästä lähdetään sitten taas salikantteen, mutta kyllä se vaan on hyvä olla välillä vähän reisun päällä, niin vähän saa noita ajatuksia nollattua. Ei muuta kuin pitäisi vaan sitten jaksaa tehdä kuukausitöitä. Mitä helvettiä sä touhuut? Tää laito sen pyykin. En mä ihan vielä, mä oon vielä matkalla. Mitä vittua? Oho.